mä oon Petri Korpivaara ja olen höyrylaivan Lokin kippari ja toimin samalla myös Suomen höyrypulssiseuran hallituksessa aktiivisena. Mä oon ollut 4-vuotiaasta asti höyrylaivoilla setäni laivassa ja siellä on se kipinä lyöty itteeni ja sitten sen jälkeen vuosia meni ja sitten rupesi kiinnostaa, että pitäisiköhän ostaa oma laiva. Ja sitten ruvettiin tekemään tämmöistä etsintätyötä ja Lokkiin päätyminen oli se, että tämä on harvinainen matkustajahöyrylaiva. Tässä on runko erilainen kuin muilla matkustajahöyrylaivoilla ja sitten toisaalta tämä oli niin tuhoutunut, niin se oli siinä mielessä hyvä, että ei tarvinnut säästää mitään, vaan kaikki tiedettiin, että korjataan ja laitetaan ja siinä sitten pystyi vähän oman maun mukaankin sitten säveltämään tätä asiaa. No se oli pitkä, 8 vuotta, eli laiva nostettiin rekan kannelle, lavalle tuolla Savonlinnassa ja sieltä se kuljettiin Bilineesiin ja siellä vanhassa Styyrian jousihallissa tämä purettiin tämä runko, levytettiin uudestaan, korjattiin kaikki viat, höyrykoneet, höyrykattilat nostettiin siinä yhteydessä pois laivasta, toinen lähti tuonne Pasilan höyryveturitalleille, höyrykone, joka siellä kunnostettiin, ja kattila lähti taas tänne Turkuun. Sen jälkeen, kun runko oli valmis ja koneet ja kattila oli palautettu laivaan, niin sitten tämä alus siirrettiin Inkoon kautta Helsinkiin, jossa tämä oli vedessä koko sen loppuremontin ajan. Eli tämä tehtiin vedestä ihan kulkemisen helpottamisen kannalta, koska silloin kun laiva on hallissa, niin se on aika korkealle kiipeä joka päivä, kun edestakas siinä, niin se on aika paljon helpompaa laiturilta tehdä se työ. Ja siinä yhteydessä sitten nämä kaikki puuosat rakennettiin uudestaan ja kaikki sisusta rakennettiin uudestaan, sähköpuoli rakennettiin uudestaan, putkistot, kaikki mahdollinen, mikä tässä laivassa on, niin kaikki on niin kuin korjattu, kunnostettu ja uudestaan rakennettu. Laivassahan on omistajia ollut tällä hetkellä tiedossa olevia, niin on ollut 12. Ja olen löytänyt valokuvien ja erinäköisten piirustuksien kautta niin 6 eri versiota jo tästä laivasta. Eli kansirakenteet on omistajien halun mukaan aina muuttunut. Mutta tämä on se vuosi, kun 1924 versio, joka nyt näillä tiedoilla on pisin aika, minkä näköinen se on ollut yhtäjaksoisesti. No, sanotaan, että tämä on kouluttanut itseä tietysti aikamoista kärsivällisyyttä ja tietysti teknistä osaaminen on kasvanut huikeasti ja kaikennäköisten alojen asiantuntijoita, insinööreitä, laivasuunnittelijoita, virtaussuunnittelijoita, sähkömiehiä ja kaikkia mahdollisia, jonka kanssa tässä on työskennelty, niin oppinut paljon tämän kokonaisuuden ymmärtämiseksi, mitä laiva tarkoittaa itsessään. Ja toisaalta niin kun, onhan tämä kivaakin touhuta tämmöisen laivan kanssa, että tässä ei tule kyllä vapaa-ajan ongelmia. No, me kaikkihan ollaan tietysti nähdään, miten tekniikka kehittyy koko aika. Ei ole 10 vuotta sitten paljon puhuttu sähköautoista, nyt on jo sähköautot ja tekniikka kehittyy, mutta toisaalta sitten taas vanha tekniikka on kumminkin tämän nykytekniikan perusta. Ja varsinkin höyrykoneet on siinä mielessä mielenkiintoinen, että se kumminkin teki tämän teollisen mullistuksen silloin aikanaan. Ja laivaliikenteestä purilaivojen jälkeen niin höyrylaivat on pisimpään ajanut maailman vesillä. Eli kyllähän silloin, niin kuin, siinä mielessä on aika tärkeä osuus tähän meidän historiaan, mitä tapahtunut. Ja tietysti tämän nykypäivänä, jos katsotaan näitä höyrylaivoja, niin ehkä tärkein osa on se, että nämä laivathan kulkee puulla, eli uusiutuvalla energialla. Samalla myös niin nämä on aika taloudellisia, eli näiden päästöt on nyt viimeiseen tutkimuksien mukaan niin huomattavasti pienempiä kuin esimerkiksi vastaavien dieselmonoa. Terveyteen.